lähtee viemään. Kohta lähtee viemään taas. Kelaa ylös sinne vaan siellä. Rauhassa. Muistat mitä puhuttiin? Vähän nyt tänne. Muistat mitä puhuttiin? Mäkin otan sitten Karjalan suotaan, kun se suotaan. Vittuina! Jumalauti! Ennen 4.5. Ennen 4.5. Kuinka paljon se oli ennen? Siis mä voin sanoa... Karpankin paikan tuosta. Sen näkee tosta kohta. Näytän sulle. Joo, keskitytään niihin sitten, kun tää kala on pihalla tässä veneessä, sitten vasta puhutaan niistä asioista. Kyllä ne touhussa oli kumminkin, että niillä oli tuplatärppi se toinen pupusikta ja tai sanoi, että kyllä se sen 15 on vähintään, mutta se on kato varmaan ilmapunnittu, että kyllä ne suunnilleen näkee, kun pökki on saanut tässä alueella. Ei kuule sen paremmin, että nää voit illalla onnitella, että se onnittelu meni nyt taivaan suuhun. Vaan Sandgrundetin ja Yhdysvuodatin välissä, että me ollaan lähempänä Sandgrundestia nyt, että ollaan menossa niinku pohjoiseen päin. Nyt meillähän toi nyt menee tavallaan, että kalasuun tulee tänne päin. Häh? Okei, jatketaan loppuun. Ihan raah. Kunhan saat sen silleen tohon veneen viereen kivasti. Äläkä tee virhettä nyt. Vähän jotain siellä velmuja. Kyllä, kato pojat katselee sua nyt, että koita olla tarkka. Niin on. Se jää satana. Niin. Tuo ei oo väsytys seuraavaksi. Kannattaa ottaa kala kyytiin. No. Kyllä ne seuraa, kun nyt kun mekin aina seurataan, kun nyt menee kalaa. No, tuossa nähdään kalaa. Nää kääntyy perään tästä. Mä näet sen. Osuva toi vetonoppi. Veto nopeus on kuule 1.5. Kun ei lentänyt. Nehän oli uimassa kaikki. Eihän nääkään paljon lentä. Nääkin oli tässä. Ne voi jäädä kalaparven lähellä. 1.5. Okei. Me mennään ihan niin melkein minimiin. Tuntuuko raskaalta vai? Onko tuo käsi vähän väsyy? No niin, se väsyy. Niin se väsyy kun kelaa. Nyt näkyy paino. Niin se vasen tota. Näkyy paino jo. Tiedän mikä siellä paino näkyy. On ainakin mitallinen kala. Höp höp. Kimmo. Hei, tää on helvetin hieno ottaa tää penkki pois aina tästä. Niin on. Kyllä. Siis ei siinä tarvii istua. Ei siinä tarvii istua kun matkan aikana. Matkalla vaan se heittää tonne. Niin. Ettei se pääse sieltä nyt sitten. Nyt temppuile miten temppuilet, mä ajan käsin. Mä istun tässä ja ajan. Tuo kääntää meidän eteen. Tää on jännä homma. Tämä on jännä hetki ottaa tää, että saaks se sen, meneekö liian kireelle tai jotakin. Niin. Se pieni nykyään, se pitää laskea se siima hyvin varovasti takaisin. Niin. Se oli jännä. Niin ettei joo, nimenomaan. Mitä sä yrität? Älä laita liian nyt sit kireelle. Niin. Repee leuat. Nyt se meni vähän turhan löysää. Ihan nyt löysää saa olla. Vähän täytyy olla. Löytyy. Äläkä liian tiukalle kato. Vitsi nää kääntää. Vähän se kala vaan on saatana. Kyllä. Selkeä kala. Rauhassa. Yrittää saatana karkuun lähteä. Me koitetaan kääntää nyt vähän oikealle. Sähän tuut tänne, mä tuun sille puolelle haavin kanssa. Yritän jotenkin saada. Kimmo voi peruustaakin siitä. Muutenhan mä en saa haavitettua. Voit tulla vaikka tänne mun taakke kelaan sitä, jos on helpompi. Saat tilaa. Niin, Kimmo on vähän hätänen näissä. Silloin kun jos et halua tulla, niin anna sitten olla, kato. Kimmo on vähän hätänen näissä kalajutuissa. Ei se, kato mikä pörstö oli. Iso on. Ei se ihan pieni ole, kato. Kimmosta tuntuu, kato, se on kato haukimiehi. Joo. Ei haittaa. Oliko se pappi, niin tuolla on pappi. Siellä on pappi, me annetaan heti sille moukku, kun se tulee tänne näin. Sateenpyyhe on tossa ja puukko on tossa. Kato, vielä vie. Tää on se toinen kerta nyt. Nyt se vie toisen kerran tässä. Äläkä hätäile. Eikä se ollut vieressäkään vielä. Ei ollut. Ei ollut. Se vie veneen vierestä vielä kahdesta. No niin, on. Ei ole vielä valmis. Nyt ei oo valmius. Tapani kutsuu. Ei se halua tulla sieltä. Älä vedä väkisi. Se oli ilmapuntarilla mitattu. Ilmapuntari. Onko se käsissä? Kädessä? Se on tää. Mitä se painaa? Pituut 20,5. Voi vittu, mikä kala 20. Noniin. Älä hätäile. Painio. Se vähän jotenkin kuulostaa. Onko se vähän jotenkin kuulostaa? Saasko se tuli? Mä luulin sitä. Ota sen veteen. Otas kuva tuota. On toi. No. Ota kuva nyt. Toi on samankin kokoinen kimmo. Ihan saman kokoinen. Tuolta on saman kokoinen kuin se sun ei ihan vuotta. Joku sai 20. Sitten vauhti oikeaksi. Joo. Kimmo saa tuon kuvausomaan tehtyä.